Hyvää huomenta. Nimeni on Julia Korkman ja minulla on ilo avata tämä sateenkaari nuoriin liittyvä webinaari Barnahus-hankkeen puolesta. Tämä on yksi jo aika pitkässä sarjassa webinaaria lapsiin ja nuoriin kohdistuvasta väkivallasta. Ja aiemmat webinaarit ovat muun muassa käsitelleet kaltoinkohteluepäilyjä ja miten tulisi toimia, kun tällainen epäily lapseen kohdistuvasta väkivallasta herää. Me ollaan käsitelty nuoriin kohdistuvaa seksuaaliväkivaltaa, henkistä väkivaltaa ja muun muassa erotilanteisiin liittyviä väkivaltaepäilyjä. Ja nämä aiemmat webinaarit löytyy meidän hankkeen sivuilta tallennettuina ja myöskin tämä webinaari tallennetaan ja se löytyy sitten myöhemmin hankkeen verkkosivujen kautta katsottavaksi. Eli saa tämänkin tilaisuuden jälkeen jakaa eteenpäin mahdollisesti aiheesta kiinnostuneille. Ja tämän webinaarin aihe on ollut jo meillä pitkään mielessä ja nousi erityisesti esille, kun meillä oli tämä tilaisuus, joka liittyy nuoriin ja nuoriin kohdistuviin seksuaalirikosepäilyihin tai nuoriin kohdistuvaan seksuaaliväkivaltaan, jolloin ehkä tämä sateenkaarinuorten näkökulma jäi vähän vähäiseksi. Ja sen lisäksi muun muassa THL:n kouluterveyskyselyssä on todettu, että sateenkaarinuoriin kohdistuu monenlaista väkivaltaa ja että he ovat erityisessä riskissä kokea erityyppistä väkivaltaa. Sitten on vielä sellainen ehkä kokemus, että monella lapsen ja nuoren kanssa työskentelevällä voi olla vaikea ikään kuin tietää, miten puhua sateenkaarinuorille tai sateenkaarinuorista, miten varmistaa, että seksuaalikasvatus on inklusoivaa, tuntuu kaikille siltä, että se on heillekin tarkoitettua. Ja myös eri viranomaiset, esimerkiksi poliisi, joka nyt mun työkokemuksessa on se, ehkä kenestä on kaikkein eniten kokemusta, niin se näkyy selvästi, että on sellaista epävarmuutta, jopa ihan siitä, että mitä sanoja käytetään. Ja tätä epävarmuutta halutaan yrittää myöskin hälventää tämän päivän webinaarin aikana. Ja meillä Barnahus-hankkeella on ollut ilo suunnitella tämä webinaari yhdessä Suomen sateenkaaripoliisien kanssa, jota täällä edustaa Linnea West, sateenkaaripoliisien puheenjohtaja ja myös monella tapaa mukana tässä Barnahus-hankkeessa. Muutenkin Linnea on erittäin pätevä rikostutkija ja tuntee varsin hyvin tämän lapsiin kohdistuvan väkivallan kentän poliisin näkökulmasta. Lisäksi SETA on ollut vahvasti mukana tätä suunnittelemassa, eli saatte kuulla useita puhujia tämän webinaarin aikana. Ja annankin tässä vaiheessa Linnealle puheenvuoron. Ole hyvä. Kiitos Julia ja olen Linnea West ja olen tosiaan Suomen sateenkaaripoliisien puheenjohtaja. Me aloitettiin tämmöisestä vapaamuotoisesta verkostosta aikaisemmin ja nyt ollaan siis ihan virallinen yhdistys. Viime vuonna saatiin yhdistysrekisteriin. Ja mä voisin vähän kertoa meidän toiminnan tarkoituksesta ja visiosta muutamalla sanalla. Eli yhdistyksen tarkoituksena on edistää seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen yhdenvertaisuutta poliisiorganisaation työntekijöinä ja poliisin kaikessa toiminnassa. Ja tällä tarkoitetaan tietysti myös sitä asiakkaiden kohtelua, ei pelkästään poliisiorganisaation omaa henkilöstöä, vaan myös kaikkia kansalaisia tietenkin. Ja yhdistys pyrkii tekemään vaikutustyötä sisäministeriön hallinnon alan sisällä ja verkostoitumaan muiden yhdenvertaisuustyötä tekevien järjestöjen kanssa. Nämä on meidän toimintasuunnitelmasta itse asiassa suoraan, mikä on just valmistunut tälle vuodelle. Ja tavoitteena on vahvistaa kansalaisten luottamusta poliisin vähemmistökysymyksissä. Tämä on oikeastaan se tosi tärkeä asia. Ja muhun voi olla sitten yhteydessä jatkossa, jos haluaisi pohtia, että miten sateenkaaripoliisien verkostoa voisi hyödyntää. Meidän toiminta on aika alussa vielä ja hakee vähän muotoaan, mutta on jo hyvin käynnistynyt. Seuraavaksi sitten päästetään vauhtiin Teija Ryhtä, eli nuorisotyön osallisuuden asiantuntija SETA ry:stä,
ja hänellä on teemana, että mitä on sukupuolen ja seksuaalisen suuntautumisen moninaisuus. Kiitos.